näettekö tulevaisuuteen? Minä näen. Se on toivon kansoittama. Ei mitään muuta kuin toivoa. Ja unen näköjä. Merkillinen on tulevaisuuden ranta. Toivolla ja unilla on siellä ikuiset muistomerkit. Tulevaisuuteen tahto nousee raunioista, merkillinen tahto katsoa totuutta silmiin. Hämmästyttääkö sen yksinkertaisuus teitä? Ei ole muuta suurta kuin rakentaa ja tehdä työtä. Rakentaa ja oppia rakastamaan. Yeah.
käsi näin, sitten siirretään se ylemmäs näin. Sitten sidotaan näin ja nyt! Urheilu vastaa motorisia tarpeita. Se on hyvää sopeuttamista. Peli ilmeisesti tähtääkin juuri kosketusmahdollisuuksien lisääntymiseen. Minä kuulin sen faktan. Johtajattarella on värikäs poliittinen menneisyys. Ja Raimolla on sormet syvällä mukana siinä pelissä. Tai jossain sen kanssa. Ei, mutta aivan vakavasti. Minä näen selvästi sen vaaran, mikä sisältyy tähän teknikoiden vaatimukseen. Samapalkkaisuus voi olla sinänsä hieno ele, mutta että heidän lisättäisiin myös luontaisetuja on virhe. Kuvittele nyt, jos kaikki pantaisiin tasa. Sehän estäisi kehityksen kulun. Olettakaamme, että jokaiselle iskettäisiin käteen sama summa. Professori ja yliinsinööri eivät pystyisi hankkimaan riittävästi lähdekirjallisuutta. He eivät pystyisi avartamaan perspektiivejä matkailemalla. Ja kehitys pysähtyisi. Totta. Kun taas joku kylähullu imbesili maalla voit niillä rahoilla vaan piereskellä päivät päästä. Täytekakkujen ja ambran keskellä. Missään tapauksessa esiintyä minä asiantuntijana, mutta eikö ole niin, että mitä enemmän vapaa-aika ja elintaso ovat kasvaneet, sitä vähemmän ihmiset ovat enää kiinnostuneita mistään. Jopa tuntuu joskus siltä, että todellisuuden monimutkaisuus on liikaa heidän kyvyilleen. Ja heitä varten ovat paikallaan paitsi mieliala-aineet, tällaiset voimakkaat ohjelmat, joissa... Kolmas taas oli.